Tervetuloa Sean Foorumiin vuoden ensimmäiseen Sean Foorumin vuoteen. Mun nimi on Mäntsäinen Pia-Pauliina ja toivotan teille tervetulleeksi Sean Foorumin ensimmäiseen avaukseen. Ehkä teille konsepti on tuttu, mutta siis meidän tarkoituksena on tarjota mielenkiintoisia puheenvuoroja, ilmaisia luentoja kaikille niistä kiinnostuneille. Ja tänä vuonna meidän teemana on Tiedä tulevaisuus. Ja aikataulu onkin tuolla näkyvillä kaikille, eli toivotan teidät myöskin tervetulleeksi sitten jatkossa meidän tulevaisuutta käsitteleviin luentoihin. Ihan mahtava yleisö paikalla. Tämä taitaa olla melkein ennätys tässä Sean Foorumeissa. Rosa nimenä varmasti kiinnostaa ja aihekin on ihan super mielenkiintoinen. Sen pidemmittä puheitta toivotan tervetulleeksi Rosa Meriläisen, Kulta ry:n puheenjohtajan, ja kerron varmasti itse sitten ehkä taustasta. Ole hyvä. Onkohan tämä sellainen, joka pelittää ja ääni toistuu? Kenen korviin ei saatu vielä? Mun ääneen ei ole asennettu sellaista kompressoria, joka tuottaa sen tasaisesti mukavaa ääntä ulos, vaan täältä lähtee välillä sellaisia kiakasuja ja yllättäviä kovia ääniä, että koittakaa kestää. Ja ehkä muita ohjeita tämän luennon seuraamiseen, niin mä en ole koskaan opiskellut kulttuurialaa toisin kuin täällä yleisöstä. Osa opiskelee ja on opiskellut, että mä oon myöskin koko ajan valmis ottamaan vastaan kommentteja ja muiden viisauksia ja kysymyksiä, että mua saa keskeyttää. Jos mulla menee keskeyttämisen takia pasmat sekaisin, mä jäädyn tai unohdan, mitä mun piti sanoa, niin sehän voi tarkoittaa vaan, että luennosta tulee hauskempi. Joten se on ilman muuta mahdollisuus. Mä oon nuorena itse luennoilla istuessani ottanut käyttöön sellaisen periaatteen ja sitten kokouksissa hyvin toteuttanut, että aina tulee mahdollisuus, että joku kysyy kysymyksiä tai kommentteja. Niin mä nostan käden ylös ennen, kun mä ehdin miettiä, että onko se mun kysymys tai kommentti hyvä, tai onko mulla sellaista ihan oikeasti mielessä. Niin näin mä opettelin tavallaan menemään sen kehtaamisen kynnyksen yli, että miten aina missä tahansa tilassa, minkä tahansa kokoisessa seurassa, niin mun pointti voi olla yhtä arvokas kuin muidenkin. Ja koska siis mähän olen marksilainen, eli Groucho-marksilainen, joka on sanonut, että nämä ovat minun periaatteeni, jos ne eivät kelpaa, on minulla muitakin periaatteita, niin tämän periaatteen lisäksi minulla on ollut käytössä myös periaate aina eteen ja keskelle. Täällä vain valokuvaaja on tätä ohjetta nyt toteuttanut. Sitten minulla on ollut myös sellainen periaate, että aina jos jossakin on seisova pöytä, niin minä avaan sen. Paitsi jos paikalla on tasavallan presidentti. Tämä ei tietysti ehkä niin hienoa enää näin keskikäisenä naisena, mutta opettelin tämän silloin parikymppisenä ajatellen, että nuoret naiset ovat yhtä arvokkaita yhteiskunnan jäseniä, yhteisön jäseniä kuin kaikki muutkin. Että ei ole niin, että automaattisesti muut olisivat mua arvokkaampia tilaisuuksissa. Ja sitten kerran kerroin tämän silloiselle tasavallan presidentille Tarja Halloselle, että minulla on tämmöinen periaate, me tuli istutettu vierekkäin ja tavastamatta toisiamme ja siellä oli buffet, niin Tarja Halonen sanoi, että käypä kuule avaamassa buffetpöytä, niin katsotaan, mitä järjestäjät reagoivat. Siinä on sellainen iso aukio ja mä lähdin kulkemaan sen avaran tilan poikki sinne seisovaan pöytään. Ja todellakin nämä järjestäjät muuttuivat punaisiksi ja hätääntyivät jotenkin sen, että mä niin kuin kuulin mielessäni sen supinan, että taas se kauhea roosa menee ja pilaa kaiken, vaan hirvittävä protokollavirhe. Ja kun mä pääsen takaisin pöytään sen mun mozzarella palluroita ja muuta sellaista täynnä olevan lautasen kanssa. Tarja Halonen nauroi katkentakseen ja sanoi, että meni aivan mahtavasti, ne paheksui ihan sikana. Mä olin sitä mieltä, että ehkä mä sitten kuitenkin halusin eniten päteä just Tarja Halosen edessä, ettei niistä muista niin päheksi. Joo, mä oon tosiaan kulttuuri- ja taidealan keskusjärjestössä pääsihteerinä ja siitä positiosta käsin olen tähän aihepiiriin paneutunut
meidän järjestöjen ja mun tehtävä on nostaa kulttuuri- ja taiteen yhteiskunnallista arvostusta ja taloudellisia toimintaedellytyksiä. Ja jotta siinä onnistuu, niin täytyy tietysti pystyä näyttämään, että mitä hyötyä ihmiselle ja yhteiskunnalle kulttuurista taiteesta on. Ja näitä hyödyistä yksi osa liittyy juuri luovuuteen ja luovaan osaamiseen tulevaisuuden supervoimana. Jos teillä on opinnoissa jossain vaiheessa sellainen vaihe, että haluatte jonnekin harjoitteluun, niin hyvillä ideoilla voi meille aina hakea meillä harjoittelijoille, jos just tällä hetkellä meillä ei ole harjoittelijaa, mutta jos on harjoittelija, niin myöskin maksetaan palkkio. Se on minun mielestäni tärkeä periaate. Kaikki ihmiset ansaitsevat myös tämän asianmukaisen korvauksen. Mä nyt käänsin se vaan itselleni. Tässä on nyt tämmöinen eräytyksen supermessu teillä kuvana. Mä uskon tosi paljon siihen, että taide toimii tavoilla, joka on selittämätöntä. Ja koska mä olen lobbari, mä tapaan päättäjä, kerron heille luovien alojen edistämisestä ja kulttuurihyvinvoinnista ja tämän tyyppisistä jutuista, niin tarvii myös lobbausmateriaalia. Niin viime syksynä tilasin lobbausmateriaalin kuvataiteilija Einari Hyvöseltä, joka tuotti minulle tämän kuvan tässä, missä on tämä. No siinä on niin kuin erilaisia niin kuin hokomaisia elementtejä ja vähän muuta. Ja sitten mä kysyin Einarilta, että mitä se niin kuin ajatteli, kun se teki tätä. Niin sitten Einari sanoi ensin, että no ihan ensin ajattelin sitä, että mulla on ikävä mun koira ja koirat on kivoja. Se oli se mahtava lähtökohta. Mutta että ehkä se oli väärin alkaa Einarin tentaamaan. Kyllä itse asiassa tuli Einarille tosi paljon myöskin pointteja, mitä se halusi kertoa tällä kuvalla. Vaan enemmän juuri se, että kun kulttuuri ja taidetta ei aina kuulukaan sanoiksi selittää, vaan se yllätysvaikutus jo itsessään, mikä vaikka tällä kuvalla oli, kun me lähetetään kaikille kansanedustajille, niin se tosi riemastunut vastaanottaja, sai tosi monelta hauskoja kirjeitä takaisin ja hyvää keskustelua käytiin. Tavallaan semmoinen sliipattu ja turvallinen, oli se konteksti mikä tahansa, ei ole aina se, mikä toimii parhaiten. Mikä se oli sen superhessun supervoima? Se osasi lentää, oliko se sit varmaan tosi voimakas ja sitten se tapahtui superpähkinöillä. En tiedä, minkä supervoiman te haluaisitte. Tässä kuvassa niin mä oon 11... Oho, taas mä käyn tässä vaan itseltäni. Kahden systeemin. Mä kohta opin. Tässä kuvassa niin mä oon 11-vuotiaana kuuntelemassa Joensuussa Sielunveljen ilmaiskeikkaa, joka oli semmoinen niin mun sukupolven suuria sankareita, suuri bändi ja harvinainen mahdollisuus päästä alaikäisenä katsomaan sellaista isoa rockikeikkaa. Ja jos mä muistelen, että mitä supervoimia mä haaveilin ton ikäisenä tai varhaisteininä ja teininä. Mä olen itse tehnyt ton painan, mä sitten silloin tehdä tai tein itse vaatteen, niin en mä jotenkin ajatellut, että se olisi jotakin supervoimaa. Mä itsekin harrastin musiikkia, mutta en sinänsä ajatellut, että se olisi mitään supervoimaa. Mä haaveilin, että mulla olisi sellainen taito, että mä saisin ampua pintit mun naamasta jonkun ärsyttävän tyypin naamaan. Ja mä olen edelleenkin sitä mieltä, että se taito olisi ihana. Mutta mulle tulee edelleenkin aina kuukautta sen aikaan kamalat pintit. Niin voisin mielelläni ampua jonnekin. Jos tulee mieleen joku mahtava supervoima, minkä haluaisitte luovuuden lisäksi, niin kertokaa tämän luennon aikana. Rakastan supersankareita ja kummallisia supervoimia. Marvel-universumissa ei muuten ole yhtään sellaista, joka osaa ampua pinnejä. Ja nyt yksi tehtävä, jossa te pääsette kokeilemaan sitä, että te myös kerrotte minulle. Tämä on yhteinen lämmittelytehtävä tähän luovuuden voiman tuntemiseen. Että mikä kulttuurielämys on tehnyt suhun vaikutuksen, minkä muistatte omakohtaisesti, että sillä olisi ollut erityinen vaikutus. Mulla on mä palkkasin itse tähän nyt tuoreena kulttuurielämyksenä kuvan
Empires and Puzzles-pelistä, jonka mun 14-vuotias poika käski mun ladata, jotta mä voin päästä kymppilemulle, jotta hän saa jonkun palkkion, kun hänen kutsuma tyyppi on mennyt kymppilemulle. Ja mä oon ihan harvoin taas pitkään aikaan tuntenut niin hyvää ymmälläänoloa jonkun kulttuurituotteen äärellä, kun tätä lähdin pelaamaan, mutta kuuliaisesti aloin. Pääsin omasta mielestäni sinne kymppilemulle ja sanoin, että nyt sä varmaan sait jo palkinnon, en mä kuulemma ollut kymppilemulla, että mä tulkitsin kaikkia noita numeroita, mutta se on tosi paljon niin väärin, että mä katsoin sitä eri kohdasta, mutta mä oon nyt edelleenkin vähän koukus tähän peliin. Ja edelleenkin tosi pihalla, eilen viimeksi pyysin apua mun pojalta, että tämän pelin etenemisen suhteen, ja sitten se haukkuu mut pystyyn, että miten sä voit olla ihan tyhmä, miksi sä oot tehnyt tällä näin ja näin ja näin. Että on selvästi tämmöinen kulttuurin alue, joka itsellä on vielä vähän hakusessa. Mutta toisaalta se, että oppii jotakin uutta ja altistaa itsensä oppimiselle ja uusille näkökulmille, niin on varmasti myöskin palkitsevaa. Ehkä siitä itselläni tuorempana elementtinä, esimerkkinä se, että menin vähän sellainen sokkona extemporee sunnuntaina kuuntelemaan armeenialaista kansanmusiikkia. Enkä ole koskaan tiennyt, millaista on armeenialainen kansanmusiikki. Siellä soitettiin dudukia ja tahia. Se rummun nimeä mä en muista, mutta duduk oli sille puupuolin, jota puolettiin sillä lailla, koska pullistu. Ja tah oli semmoinen erittäin monimutkainen kielisoitin. Ja se musiikki oli hämmästyttävää siinä. Siinä kaikui 1000-vuotinen suru ja kaiho ja sai ihan valtavasti mulla mielikuvitusta liikkeelle. Ja nyt mä oon eilen yhden kaverin kanssa niin WhatsAppissa neuvotellut, että mitä sus lähettäisi yhdessä lomamatkalle Armeniaan. Että kai se on nyt konkreettinen musiikin vaikutus, että jotenkin syntyi semmoinen palo tietää lisää. Osaatko teistä joku kertoa, mikä kulttuurielämys on tehnyt teihin vaikutuksen? Vielä harjoittelussa tämä. Ole hyvä. No, elokuva Charlie Chaplinin kaupungin valot. Oikeasti monta vuotta, että mä en pysty edes ajattelemaan sitä elokuvaa, että mä saman tien vala itkeen. Se meni tosi ihon alle. Joo. Kaunis elokuva. Ihanaa. Kaupungin valot vuosikausia itkettä. Se on kun, mä olen siis itsellekin itkupilli ja sentimentaalinen, että saatan itkeä kanssa tosi pitkiä aikoja jotakin tuotetta. Onko sulla vielä joku siitä näkökulma? Joo, ei, sitten mä nyt haluaisin lisätä myös niin elokuvissa tämmöinen, että Kokkolassa oli kinojuhlat elokuvasesta, että siellä näytettiin vanhoja mustavalkofilmejä filmiltä. Ja se filmi, joka oli siinä, oli 90 vuotta vanha. Ja se oli Englannista lennätetty Kokkolaan. Sitten mä niin mietin, että toi filmi on ollut kauemmin olemassa kuin mun mummo. Sitten taas niin kuin mietin, että kirjaimellisesti, että kuinka monet silmät on nähnyt nämä just samat kuvat kuin minä, niin sekin oli semmoinen pieni uskonnollinen kokemus. Joo. Tuossa musta hyvin tässä sun tarinassa yhdistyi jotenkin, niin kun usein siis yksi kulttuurin vaikutuksista on juuri se, että moni on nähnyt tämän saman tai se koetaan yhdessä. Mutta tässä vielä jotenkin tämä aivan niin kuin ylisukupolvinen, niin monella tavalla yhdessä koettu asia. Tuleeko muita? Ole hyvä. Mä olin viime kesänä katsomassa sellaista ääneen itkua tai itkulaulua suolla. Sellaista karjalaista itkulauluperinnettä ja odotin sitten niitä itkuja ja niitä lauluja. Sitten tämä artisti myös yhtäkkiä alkoi ulvomaan, kun susi ja hän teki sellaisen alkukantaisen esityksen ja hän juoksi siellä suolla. Ja me oltiin kaikki aika hämmentyneitä, että mitä tapahtui, että kuuluuko täältä esitykseen vai mitä. Ja meitä oli semmoinen parikymmentä ihmistä. Se oli ihan mahtava ja se oli heittämällä meni tosiaan mun kulttuurikokemuksesta ikinä. Wow. En ole nähnyt muista. Siellä oli jollakin. Joo, sulla. Spamaut musikaali, paikallinen musikaali, kesäteatteri esitys täällä. Se oli äärimmäisen jotenkin niinku
vapauttavaa se nauru, mitä se sai minussa aikaan. Mä unohdin kaiken analyyttisyyden ja se oli aivan mahtavaa. Siinä oli tavoitettu Monty Pythonin maailma hienosti ja se tehtiin täällä Jörnevän saarella. Laaja nyökyttelyä aikaa sai tänään. Tämä muisto. Joo, nauru kyllä vapauttaa. Tämä analyysipuoli, minusta paras romaani, jonka mä tänä vuonna olen ehtinyt lukemaan, en ole ehtinyt ne hirveät kasat tietysti lukemaan, mutta on vieläkin sellainen vaikuttuneisuuden tilassa. A.S. Guyatin, mitenköhän se sanotaan, Bayat. Brittikirjailija anyways, A.S. Guyat. Sellainen kerran kuin Riivaus, romanttinen kertomus. Ja siinä oli alussa sellainen suomentajien essee, missä aika niin kuin, vai lopussa, kun se oli hienosti kirjoitettiin siitä, miten iso osa lukemisen nautinnosta on se mahdollisuus uppoutua ja eläytyä täysin ja unohtaa just tämmöinen tarkkailijan, analyyttinen asenne, kriittinen, pureskeleva, mietiskelevä. Että saa vaan heittäytyä siihen tarinaan ja sen, se uppoutuminen on ihanaa uppoamista siihen johonkin toiseen todellisuuteen. Että sen lisäksi ihan yhtä hyvin voi ajatella, että vastaavallinen nautinto onkin se kriittinen lukutapa, missä todella kun tarkkaan hitaasti käy läpi samaa tekstiä uudestaan ja uudestaan ja purkaa sitä osiin ja perkaa sieltä ulos eri asioita. Ja kukin tyylillään, mutta tosi monesta näkökulmasta voi saada sen nautinnon ja varmaan yksi kulttuuri ja taiteen vaikutuksista on se nautinto, mitä me kaikki ansaitsemme ja tarvitsemme jokaiseen päiväämme. Tuleeko meille muita? Ei, sehän oli siinä. No niin, tämä on ehkä maailman kauden kalvo, mutta mä oon nyysynyt tämän Aalto-yliopistolta. Tämä on oikeastaan se, että jos tästä luennosta teidän mieleen pitäisi jäädä jotain, niin tämä kalvo on se ainut. Tämä on se tärkein, tämä on se olennaisin. Tässä on tiedeperustaiden sisältö tälle mun luennolleni, joka... No, ja tätä muutakin tiedesisältöä vielä tulee, mutta tämä on semmoisen tutkijan kuin Hans Moravec analyysin pohjalta tehty visualisointi, jossa tämä jana täällä, tämä nuoli kuvaa, että ne, mitä ylempänä tässä kuvassa on, niin sitä vaikeampaa tämä toiminta on tietokoneille. Ja mitä alempana tässä kuvassa on, niin sitä helpompaa se on tietokoneille. Ja tämä nouseva merenpinta kuvastaa maailmanloppua, ei kuvasta maailmanloppua, vaan sitä hyvää teknologista kehitystä, mitä parhaillaan meillä tapahtuu. Eli tietokoneet, tekoäly oppii koko ajan yhä paremmin uusia asioita ja tekee nopeammin ja tehokkaammin ja hienommin sellaisia asioita, mitä ihmisen on pitänyt aina aikaisemmin itse tehdä. Jos ajattelee, mä en tiedä, onko kuinka moni teistä on harrastanut shakkia joskus, kuinka moni on shakkitaustainen. Täällä on jonkin verran shakki-ihmisiä, mä oon itse ollut, tai olen jonkin verran shakki-ihminen. Ja siitähän on jo pitkä aika, kun tietokone päihitti shakkimestarin. Se kertoo siitä, että vaikka shakki vaatii suurta luovuutta siinä tilanteessa, taktista ja strategista kypsyyttä, päättelykykyä, pidemmälle näkemistä, hahmottaa sitä, mitä siltä ja toinen tekee, sellaista todennäköisyyksien hahmottamista ja myös spatiaalista hahmotuskykyä totta kai pelilaudalla, niin olennaista on se, että siinä on selkeät säännöt. Ja kaikki sellainen toiminta, missä on selkeät säännöt, on sellaista, missä tietokone voittaa. Ja mitä pidemmälle tekniikka kehittyy, niin kuin se koko ajan kehittyy, eikä välttämättä mitenkään lineaarisesti, vaan voi tulla valtavia hyppäyksiä myöskin ihan lyhyellä aikavälillä teidänkin työuran alkupuolella, niin on
on hyvä hahmottaa, että monet kun ne taidot ja tiedot ja alat, joissa nimenomaan omaperäisyys, ainutkertaisuus, ei sääntöjen mukaan toimiminen, on sellaisia, jotka pysyy ihmisen tekemänä. Toki myöskin sitten ihan siis tämmöinen ikään kuin perinteinen hoivatyö, tämän tyyppinen ihmisten kohtaamiseen liittyvät taidot, ne toki myöskin pysyy ikään monella tavalla ihmisen lämpöä ja lempeyttä, kykyä kohdata toinen ihminen, sitä aina tarvitaan. Niin kyllä tuolla korkeimmilla huipuilla tässä analyysissä, niin tiede ja taide yhdessä pysyvät niin alueella, että tietää, että aina tulee riittämään työtä ihmiselle, aina tarvitaan ihmistä, ihmisen luovuutta. Tiede ja taide myös yhdessä on monen eri teoriaperinnön mukaan niin luovan talouden perusta. Et vaikka tiedettä ja taidetta kumpaakaan ei aina pystytä suoraan soveltavaan kaupallisesti, niin ne toimii niinä ajattelun, uuden ajattelun laboratorioina, joiden varassa sitten myöskin se kaupallisesti suuremman ansainnan liiketoiminta on mahdollinen. Eli tieteellä ja taiteella on paitsi hyvin tärkeä osa ja yhteiskunnan perustana, luovan talouden perustana, niin myöskin ihan siis aloina, oppialoina, ammattialoina, niin ovat sellaisia, joista voi turvallisesti sanoa, että myöskin seuraavat sukupolvet niin tulevat tarvitsemaan tieteilijänsä ja taiteilijansa. Että jos miettii, että mikä on hyödyllistä masteroida, niin taide on todella hyödyllistä. Sääntöjen rikkomiseen uskon. Se on ihmisen osa. Ja sitä voi aina syntyä kaikenlaista. Tehokastakin loppujen lopuksi. Mä olen joskus ajatellut niin, että taiteilijoilla ja varkailla on samanlainen mielenlaatu, että on valmius rikkoa sääntöjä. Toki varkaudessa on sitten paljon muita huonoja puolia. Ja näitä ikään kuin sääntöjen rikkoamisen huonoja puolia tässä kuvastan myöskin tällä esimerkkieksemplaarilla sääntöjen rikkomisen kaupallisista sovelluksista, että loppui hyvin, kaikki hyvin, mutta siis Lysolin tarinahan on se, että se oli alun perin naisten intiimipesua. Mutta koska sen käyttäminen ei ole kiellettiin, koska se siis oli syövyttävän myrkyllinen, ei kannata tunkea toosaan, niin Lysol alkoi markkinoida itseään sitten pesuaineena. Toisenlaisena pesuaineena, mutta nimeä laittamatta, koska se oli sitten myöskin hyvä tarina ja se oli tullut tunnetuksi niiden skandaalien myötä. Että jotenkin, niin ne pystyivät myöskin sanomaan, että tutkitusti tehokas, että myrkyllisyydestä on sen verran puhetta, niin hyvin meni läpi. Ja ihan alun perin tällä Lysolilla on torjuttu koleraa. Mutta ihan matkalla kolerasta päädyttiin tähän intiimipesuaineeseen, että tiedänkö, että kuinka niinku naisvihamiehinen se kehittäjä tiimi on sillä, että kuinka hirvittävä se vagina on, että kolera, pillu, sama, puhuamme sen. Ai niin, hei. Meidän olisi mennä tärkeä ohi. Katsotaan. Tähän väliin vyörytystutkimustuloksia. Eli jos ette muista mitään niistä tutkimustuloksista, mitä siellä tulee myöhemmin, niin muistakaa, että vyörytys tuli. Mielettömästi todisteita, et kans. Taide tosiaan tutkitusti tukee oppimista, terveyttä ja hyvinvointia. Näiden terveys- ja hyvinvointivaikutusten suhteen niin marraskuussa Maailman terveysjärjestö WHO julkaisi raporttiinsa, joka pohjautuu yli 3000 tutkimukseen.
sitten musertavasti todistaa, että kulttuuri ja taide toimii osana hoivaa ja hoitoa, edistää mielenterveyttä, edistää lasten kehitystä. Ja sitten sen lisäksi vielä tähän oppimiseen, opetustoimeen liittyen on olemassa myös todella laaja ja vankka tutkimusnäyttö. Mä menen niihin tuloksiin tässä myöhemmin vähän tarkemmin, kun lupasin sitä vyörytystä, että mitä kaikkea hyvää kulttuuri ja taide antaa, niin tämän paikka tässä luovuusluennossa on tietysti se, että taide ja kulttuuri antaa niitä luovuustaitoja, mutta sen lisäksi paljon muutakin ihanaa ja hyvää tehdä elämään. Ja samalla tavalla kuin liikuntapuolella, jos sanotaan, että liikunta antaa myöskin meidän aivoille ja keholle ja koko meidän elämälle tosi paljon, ettei kukaan lähde nyt sit sanomaan, että just salibändejä pitää, että ei käy vaikka taekwondo. Kulttuuri- ja taiteeseen pätee ihan sama, että olennaista löytää niitä itselle mieluisia lajeja ja ehkä sitten välillä vähän haastaa itsensä kokeilemalla jotakin uutta. Mutta että Taiteen edistämiskeskus Taikeolla oli tämmöinen viime vuonna 100 minuuttia taidetta -kampanja, jossa just tavoitteena oli pyrkiä tuomaan esiin se, että ihan sillä tavalla taide- ja kulttuurin osallistumisen määrällä on nämä vaikutukset. Siinä mitattiin sekä itse tekemistä että sitten kokemista. Että yhtä lailla musiikin kuuntelu tai soittaminen, niin oli sitä 100 minuuttia, tai mitä nyt sitten itse kukin kulttuuriosallistumisessa laski. Mä en ehkä laskenut sitä, jos mä kimassa samaan aikaan, niin kun tullaan vähän plärään kännykkää ja sitten selailen telkkarikanavia, niin niitä mä en merkannut tähän 100 minuuttia taidetta osuuksiin. Mä ajattelin, että se täytyy olla jotakin vähän keskittyneempää, niin kuin tahallaan kokemista ja tekemistä. Nyt on upea ääni. Kiitos. Joo, yksi semmoinen, että jos vetää yhteen näitä kulttuuri- ja taiteen tutkittuja vaikutuksia oppimiseen, niin ehkä se yksi konkreettinen tärkeä yhteenveto on se, että kulttuuri- ja taiteen kokeminen, taidetoimintaan osallistuminen parantaa kognitiivisia taitoja ja ennustaa akateemista menestystä. Eli Sitra, Suomen itsenäisyyden juhlarahasto, on koostanut tämmöisen tietokortin just näistä kulttuuri- ja taiteen vaikutusta oppimiseen. Ja sieltä mä olen poiminut nämä tiedot, sen löytää kyllä tuolta Sitran sivuilta, jos kiinnostaa. Eli siellä on vedetty yhteen kansainvälistä laajaa tutkimuspohjaa. Ja nimenomaan se, että tämä taide- ja taiteellinen toiminta, niin se parantaa kaikissa eri ikävaiheissa kognitiivisia kykyjä. Eli on sekä tutkimustuloksia lapsilta että sitten ihan ikäihmisiltä. Ja mitä se kognitiiviset kyvyt tarkoittaa, niin kykyä havainnoida ja oppia sekä soveltaa hankittua tietoa. Ja esimerkki siitä havainnoinnin opettelemisesta luovuustaitona taiteen keinoin on se, että mulla on tapana käydä vähintään kerran vuodessa erilaisilla taidekursseilla. Mä oon taustaltani, ennen kuin mä tähän Kulta ry:seen menin töihin, niin mä oon elättänyt itseäni suuremman osan elämästäni kirjailijana. Mutta olen paljon kirjailija, eli mä olen koulutettu missään kirjoittamiseen, niin sitten mä kurssitan itseäni. Mutta en välttämättä ollenkaan ole kirjoittajakursseilla. Mä kävin esimerkiksi kuvataiteilija Jouko Korkeasaaren piirustuskurssilla. Ja tajusin, että miten piirtäminen olikin mulle hirveän hyödyllinen tapa oppia tarkkaa havainnointia. Mä en ole mikään semmoinen millimetri-ihminen, vaan enemmän tämmöinen kilometrimeriläinen. Että jotenkin mä teen kauhean summittaisia ja isoja havaintoja helposti. Ja sitten se piirtäminen auttokin mua havaitsemaan, että minkälaisia silmiä ihmisillä on päässä esimerkiksi. Tai
ulkona piirrettiin, että missä ne valot ja varjot oikeasti menee. Ja jotenkin se avasi mulle ihan erilaisen havainnoinnin tekemisen tavan. Ja myöskin sai mut jotenkin, se käynnisti musta paljon semmoisia filosofisia havainnointia miettiviä ajatusketjuja, jotka päätyi myöskin mun viimeisimpään romaaniin. Eli tämä oli ehkä mun oma kokemus siitä havainnoinnin oppimisesta. Tuleeko teillä mieleen jotakin, että millä tavalla teille taide, taiteen kokeminen tai tekeminen on opettanut havainnointia? Teatteriharrastus yleensä on sellainen, joka opettaa myöskin havainnointia. Mun äitini on näyttelijä ja hänen supervoimansa on kävelyimitoinnit. Se on siis sinänsä piinallisuus, että hän myös esittää, miten minä kävelen. Ihminen ei halua nähdä itseään sillä tavalla siitä perspektiivistä. Nyökytyksiä tuli selvästi tähän teatteripuoleen. Mutta suosittelen kyllä, eikä se vaadi sitä, jos et tarvitse olla hyvä. Mä oon siis todella surkea piirtejä. Eikä mä oon nyt, että en ole käynyt millään piirustustunneilla ja kursseilla nyt. Olen käynyt sitten tosiaan enemmänkin, koska mä huomasin, että se on mulle hyödyllistä. Ja tavoitteena ei ole se, että mä tekisin tasokasta kuvataidetta, vaan se on nimenomaan mun oman ajattelun ja taiteilijan minän kehittämistä muissa mielissä. Sitten yleisesti ottaen tosiaan tutkimustuloksia, taidetoimintaan osallistuminen tukee koulun käyntiä, tutkinnon suorittamista ja akateemista menestystä. Sitten on huomattu, että jos on nuorena harrastanut kulttuuria ja taidetta, osallistunut taidetoimintaan, niin se voi edistää myöhempää työllistymistä, tutkinnon suorittamista ja akateemista menestystä. Toki se voi liittyä ihan siihen, että sieltä voi tulla sitten sellaisia työelämätaitoja, joista on hyötyä myöhemmin. En täsmälleen tiedä, että millä kaikilla tavoilla tämä taidetoimintaan osallistuminen sitten on tämän hyvän vaikutuksen aikaan saanut, mutta pystyn ainakin kuvittelemaan, että helposti tavoitteellinen taideharrastus on niin vaativaa, että siinä jo väistämättä oppii joitakin työelämätaitoja. Ja sitten tosiaan iäkkäämmillä ihmisillä on myöskin tämä kognitiivinen toimintakyky vahvistunut. Ja tänään pääsin tutustumaan, täällä on Seinäjoen kaupungin kulttuurijohtaja paikalla, pääsin tutustumaan Seinäjoella ikääntyneiden kulttuuritoimintaan. Tämähän on kaupunki, joka on siinä aivan edelläkävijä, voi olla tosi ylpeitä. Se myös tietysti tarkoittaa työllisyyttä taidetoimijoiden alueella, mutta että valtavan upeat vaikutukset ikäihmisten elämänlaatuun. Sitten harrastaminen. Eli mitä on todettu, että mitä lapsilla ja nuorilla taiteiden ohjattu harrastaminen voi parantaa, niin luovaa ja kriittistä ajattelua, ongelmanratkaisu- ja päättelykykyä, strategista ajattelua ja riskinottokykyä, jotka ehkä haluan tässä kohtaa pointata, on ehkä tärkeimpiä johtajan taitoja, mitä yhteiskunnassa on. Eli jos kiinnostaa ryhtyä johtajaksi, niin taidetta ja kulttuuria vaan lisää opinto-ohjelmaa. Suosittelen kyllä. Tietojen käsittelyä ja päätöksentekoa, koska konkreettisesti taidetoiminnassa täytyy tehdä valintoja. Lukutaito ja kielen kehitystä ja sitten erityisesti musiikkiharrastuksella on havaittu yhteys matemaattisiin saavutuksiin. Ehkä mun 14-vuotias poikani, joka jo haukkuu mut sen pelin pelaamisen taidossa, niin myöskin tässä on kritisoinut mun väitteitä ja sanonut, että ei voi pitää paikkaansa, että ei hän ainakaan huomannut, että hänen kaveripiirissään, ne, jotka harrastaa
kuuntelin koko ajan musaa, niin no olisin vielä matikassa, vaan olin huonoja matikassa. Eikä tässä. Mikään kulttuuri ja taide vaikutus ei ole niin suoraviivainen, että jos kuuntelee napeista paljon musaa, että sitten heti alkaa olla matematiikan ero. Mutta että kyllä siis just musiikilla on aivan erityisesti todettu tosi paljon aivoihin liittyviä vaikutuksia, jo varmaan tämäkin perustuu myöskin aivosairauksien hoidossa konkreettisia tuloksia siitä, miten hoito on nopeutunut ja että on sitä kysymys aivohalvauksesta tai psykoottisuudesta, niin musiikilla on tutkitusti vaikutuksia. Jos joku näistä väitteistä tuntuu teidän mielestä epäuskottavalta, niin heittäkää väliin haaste, niin voidaan myös yhdessä keskustella siitä, että tuntuuko tämä ollenkaan. Voitte myös testata mun... Noin, sieltä heti, hyvä! Esimerkiksi strategista ajattelua riskinottoa kysyy, niin onko, mistä se ohjautuu, että on havaittu, onko niin jotain rationaalisia tutkimuksia tehty? Joo, nämä on kaikki tutkimusperustaisia, että ne on tutkittu jotakin ohjattua taidetoimintaa, ja mitä vaikutuksia, mitä taitoja siihen osallistuneilla nuorilla ja lapsilla on parantunut. Nyt mä en pysty mitenkään muistamaan, että mistä toiminnasta tässä täsmälleen on kysymys, minkälaisesta taideharrastamisesta, että voisin nyt kuvitella, että strateginen ajattelu ja riskinottokyky nyt varmaan niin kun liittyy olennaisesti taiteen olemukseen ylipäänsä. Mutta että strateginen ajattelu on jollakin tavalla pitkäjänteistä voittoon tähtäävää vuorovaikutusta, niin voisin kuvitella, että teatteri, esimerkiksi draama, voisi olla sellainen laji, joka hyvin luontaisesti siihen kehittäisi. Tietysti antaa konkreettisestikin johtajan taitoja. Sen lisäksi tosiaan, jos muistellaan vielä sitä rumaa, mutta tärkeää kuvaa siitä, että mikä on vaikeaa tietokoneelle ja helppoa tietokoneelle. Tulevaisuuden ennustetta, että siellä taiteen ja tieteen lisäksi myöskin aika korkealla vuorilla sijaitsi sosiaalinen vuorovaikutus. Et tosiaan nämä sosiaaliset taidot, tunnetaidot, mielenterveystaidot, itsetuntemus, vahva minäkuva, ymmärrys siitä, kuka minä olen, kyky kohdata toisia kun aitona omana itsenä, kyky ymmärtää toista, hakea yhteisymmärrystä. Nämä taidot on sellaisia, että tulevaisuuden työelämässä ilman muuta tarvitaan, ja joita myöskin sitten tutkitusti tosiaan taiteellinen toiminta voi opettaa. Siis täytyy sanoa, että kun tässä on nyt ensimmäisenä siinä listassa tämä positiivinen käytös, niin me tiedän, onko tämä suunnattu jotenkin vanhemmille toiveikkaasti. Ainakaan itselleni kulttuuri- ja taidehallitus ei koskaan tätä tottelevaisuuspuolta hirveästi lisännyt pikemminkin päinvastoin, mutta toisaalta mä olen ihan iloinen ihminen, että on sekin positiivista käytöstä kai. Kärsivällisyyttä, sen mä ymmärrän yleensä melkein mikä tahansa haastavampi taideprojekti. Luovaan prosessiin kuuluu etenkin ne semmoiset epäonnistumiset ja kompuroineet ja ne hetket, että, sillä, että ei voi olla totta, miten tämä on huono, ketä tämä kiinnostaa, miten mä voin olla näin paska. Nämä kaikki vaiheet tulee eri vaiheissa, etenkin ne itseepäilyksen ja epätoivon hetket. Että jotenkin kun niistä pääsee yli, niin ilman muuta kärsivällisyys kehittyy. Mutta että myöskin sitten näitä tutkimuksia empatiasta, toisten arvostuksesta, toisten tarpeiden huomioimisesta, kulttuurirajat ylittävästä erilaisuuden ymmärryksestä ja sosiaalisen oikeudenmukaisuuden ymmärtämisestä. Ehkä tästä empatiasta mun täytyy sanoa vielä semmoinen jotenkin erityishuomio näin kirjailijataustaisena ihmisenä, että on vankkaa tutkimustulosta siitä, että romaanien lukeminen, kaunokirjallisuuden lukeminen vahvistaa empatiataitoja, kykyä samaistua toisten ihmisten asemaan ja on siten kyllä ihmisyhteisöjen kannalta tosi olennainen taito.
Et tokihan niinku tarinoita kerrotaan muissakin muodoissa, mutta ehkä se uppoutuminen, mikä juuri kaunokirjallisuuteen liittyy sen takia, että yhden romaanin lukeminen kestää vaan niin hiton kauan. Ehkä sen takia myöskin sillä on niin erityinen arvo. Mut että mä en tiedä, kuinka moni teistä kokee, että opiskelujen lomassa on tosi vaikea löytää aikaa sit muiden kirjojen lukemiseen. I feel you. Mä oon aina ollut lukutoukka, mutta musta tuntuu, että silloin kun mä opiskelin, niin siinä sun elämän jaksoja tuli luettua tosi vähän sen takia, että sit opintojen puolesta joutui lukemaan niin paljon sitten oppikirjoja. Että jotenkin helposti sitten ajattelin, että sitä tietokirjallisuudesta ja oppikirjallisuudesta oppii enemmän. Nykyään mä taas kyllä luotan romaaneista oppimiseen. Olen aina ollut historiallisten romaanien ystävä, kirjoitamme itse historiallisia romaaneja ja olen historiafriikki. Ja olen aina ajatellut, että mä opin historiasta paremmin lukemalla hyvin kirjoitettuja historiallisia romaaneja, koska ne tavat ja kulttuurit ja tavat aina jotenkin paremmin tulee mulle ymmärrettäväksi ja nähdyksi romaanien kautta kuin pelkästään sitten tietokirjallisuutta lukemalla. Mikä suhde sulla on äänikirja? Mä olen tehnyt yhden äänikirjan, mutta en ole kuunnellut yhtäkään. Ennen sitä omaa. Meitä on erilaisia oppijoita ja mä olen maailman ei-auditiivisin ihminen. Että mä jotenkin, niin kun mun mieli laukkaa koko ajan ihan omilla radoilla omaa tahtia, että mun on tosi vaikea keskittyä kuuntelemiseen. Et jos mä olisin vaikka siellä, missä te olette nyt, niin mulla olisi aina välillä joku, niin kun mä olisin vilkaisin kalvoa ja joku lause tarttunut mieleen ja sitten taas omat mielikuvat lähtenyt laukkaamaan. Tuossa 10 minuuttia mennyt ihan omilla urilla, että palautuu taas tilanteeseen. Ja äänikirjassa mun kävisi just tolleen. Että mä en pysty keskittymään kuuntelemiseen. Mä on vaikea kuunnella muita ihmisiä. No niin, mutta olen kuitenkin, mä olen ollut luennoilla, mä olen kuunnellut radioa ja kun mä olin lapsi, niin meillä oli semmoinen Kelanauri, mistä mulle soitettiin satuja. Mutta mä jotenkin itse ajattelen, mulle sopii paremmin toi lukeminen sen takia, että sitä saa tehdä omaan tahtiin ja se voi laittaa välillä tällaisia sivuja ja jäädä miettimään. Ja sitten jos käy niin, että yhtäkkiä kun on omat asiat mennyt ja on lukenutkin Haukion kalaa aukeaman verran, niin voi palata uudestaan. Totta kai äänikirjaakin voi selata, mutta ei ole tullut semmoista tapaa. Mutta minusta on ihan mahtavaa, että minulla on paljon kavereita, joiden lukeminen on lisääntynyt ihan valtavasti sen takia, että niiden arkeen se äänikirjojen kuunteleminen sopii paljon paremmin. Ja varmaan vaikka semmoiset ihmiset, jotka paljon istuu päivässä liikennevälineissä, missä äänikirjat on ihan semmoinen pelastaja. Mutta se on ollut musta ihan kiinnostava kulttuurikeskustelu, kun jotkut kirjailijat on suhtautunut ehkä äänikirjoihin sitten sellainen kriittisemmin. Mulle tämä on ihan vain henkilökohtainen kokemus, että mulle sopii paremmin lukeminen kuin kuunteleminen. Ehkä kertoo kenellekään mä huono kuuntelemaan muita ihmisiä, mutta että mulle sopii paremmin lukeminen kuin kuunteleminen. Ehkä kertoo kenellekään mä huono kuuntelemaan muita ihmisiä, mutta kuitenkin mä aina kehun, että mulla on tosi hyvät läsnäolotaidot. Ei ole sitä mulla ihan ok läsnäolotaidot sit kun salan lavalla. Keskityn tilanteeseen tosi hyvin täällä. Ja ehkä sitten se, että semmonen mun erakkomaisempi puoli, joka oman sisäisen maailmansa ihmeessä sitten kaikkea kuvittelee, niin se on sitten yksityisessä todellisuudessa kodin suojissa. Ja tosiaan näitä vähän tähän samaan itsetuntemus, tunnetaidot, sosiaaliset taidot settiin liittyen vielä jälleen kerran tämäkin edelleenkin tutkimuskoosteita, jonka Sitra on tehnyt, keskittymistä, sitoutumista, sinnikkyyttä, itseluottamusta, johtajuutta, elämänhallintaa, yhteistyö- ja viestintätaitoja, ryhmäytymistä,
yhteisöllisyyttä. Tämä on musta hauskin yksittäinen tutkimustulos, jonka poimitan tähän. Että jos olet harrastanut kulttuuria ja taidetta, niin saatat olla vero. Säkin voi olla. Koska löytyy sellainen luovuuden tutkimus, että nobelisteista, että nobelistit ovat harrastaneet enemmän kulttuuria ja taidetta kuin muut tieteentekijät tai ihmiset keskimäärin. Ehkä tässä ei nyt ei niin aivan suoraviivaisesti tämä nerous nyt lankea meille, mutta ehkä se, tämä on yksi tapa, vaikkakin överi, niin pointtaamaan sitä mun väitettä, että luovuus on taito, jota taiteen ja kulttuurin harrastaminen ja taiteen ja kulttuurin tekeminen opettaa. Ja luovuustaidot, joita näillä keinoilla voi oppia, niin on sellaisia, jotka tulee kannattelemaan teitä läpi teidän työelämän. Kuinka moni teistä pitää itseään luovana, käsi ylös? Se on juurikin näin, koska siis se on ilman muuta ihmisen ominaisuus. Kaikki ihmiset on luovia. Ja se ei kysy sitä, että onko jotenkin sit intohimoinen musiikki-ihminen tai intohimoinen teatteri-ihminen tai just taidehörhö. Mutta toki se pätee kaikkiin, että niitä luovuustaitoja voi kehittää juurikin taidetta ja kulttuuria opettelemalla, kokemalla, harrastamalla. Elinikäinen oppiminen, johon palaan myöhemminkin vielä tässä luennossa, niin se on yksi osa-alue, josta on todettu, että elinikäiseen oppimiseen tarvittavia avaintaitoja kulttuuri ja taide tukee. Nimenomaan taiteen ja kulttuurin harrastaminen, että ei tarvitse olla ammattimaisesta tekemisestä kysymys, vaan taiteen ja kulttuurin harrastamisesta. Eli omalla äidinkielellä kommunikointia, oppimistaitoja, sosiaalisia taitoja, kansalaistaitoja, aloitteellisuutta, yrittäjähenkisyyttä, puuttumista tietoisuutta ja ilmaisukykyä. Tämä yrittäjähenkisyys on semmoinen ehkä myöskin niin kuin hyvä tästä poiketa. Tietysti Pohjanmaallahan tämä on aika luonnostaankin monilla paremmissa kantimissa, mutta ettei ehkä noin yleisesti ottaa suomalaisten supervoima, mutta että minusta tuntuu, että nuoret sukupolvet on koko ajan tässä asiassa parempia. Mutta kulttuuri- ja taideala on siitä aika hyvä toimiala, että se paljolti ohjaa myös yrittäjämäiseen toimintaan, yrittäjämäiseen tekemiseen. On paljon pieniä luovien alojen yrityksiä itsensä työllistävistä yritystoiminnan muodossa. Hyvin yrittäjävetoinen toimiala, ehkä mainestaan poiketen. Sitten jotenkin se, mikä minun itseäni tunnetasolla tosi paljon kolahtaa, on tämä onnistumisen kokemukset. Tässä on tässä kalvolla tutkimusesimerkki vanhuksista, mutta mä oon myös harrastustoimintana, niin mä oon nuorisoseurojen alaisen nuoren kulttuuritoiminnan puheenjohtaja, joka tarkoitus on tarjota nuorille onnistumisen kokemuksia sitä kautta, että tarjotaan mahdollisuus nuorille taide- ja kulttuuriharrastajille esiintyä ja saada palautetta. Ja sen koko toiminnan suurin motivaatio on tarjota niitä onnistumisen kokemuksia sitä kautta, että tulee nähdyksi. On harjoitellut jotain, pääsee sinne esittämään, saa sen paneutuneen palautteen. Ja mä uskon, että taiteen ja kulttuurin parissa saadut onnistumisen kokemukset on sellaisia, jotka kannattelee tosi paljon eteenpäin ihan riippumatta siitä, että mille aalle sitä varsinaisesti päätyy. Toki sitten sieltä lähtee hyvä traumapotentiaali ja myöskin koulunäytelmät ja muut tällaiset. Että kun mun ex-aviomieheni kertoi, että tarhassa oli pitänyt esittää pieni tytön tylleröiden laulu, missä
jaettiin nämä roolit sitten laulussa eri henkilölle, ja hän sai alun perin olla käki, mikä tehtävä seistä siellä takana, yhdessä kohtaa sanoa kukkuu. Kun hän ei sanonut kukkua oikeassa kohdassa hänen, niin hänet alennettiin suureksi metsän sieneksi, jonka tehtävä oli olla paikallaan se nappihattu päässä. Hirveä trauma. Että on tässä niin, on vaaran paikkaansakin kulttuuri- ja taideosallistumisessa. Mutta mehän emme voi suojella ihmisiä pettymyksiltä, eikä sekään ole tarkoitus. Lisää tutkimusvyörytystä, jota teille lupasin. Otan toki ensin kyllä vähän vodaa. Tämä slaidi on enemmän kuvastaa sitä, miten sitten opettamisen menetelmissä taiteen kulttuurin kautta oppii asiat paremmin. Tämä ehkä on vähän sama kuin mä kerran, että mulle mä opin historiasta helpommin, kun mä luen sitä historiasta romaaneista kuin tietokirjoista vuosilukuja pänttäämällä, koska ne tarinat jää mun mieleen ja ne ihmisten kautta. Niin samalla tavalla sitten oppimista voi tehostaa näillä erilaisilla taidemuotojen käytöllä opetuksessa, havainnollistamisessa ja konkretisoimisessa. Ja tietysti varmaan sekin kautta, että se on hauskaa. Ja sitten, sillä on mun mielestä aina arvo. Että kun on iloista ja hauskaa, niin oppii paremmin. Että ehkä semmoinen, en tiedä, kuinka moni teistä on nähnyt Jouko Turkan TV-versiota Seitsemästä veljeksestä, mutta että mulle se on piirtynyt verkkokalvoille. Tietysti se ihan romaaninkin kuvaukset aikaisen koululaitoksesta on ihan pysäyttäviä, mutta vielä jotenkin se niin kuin väkivaltainen kuolaava lukkari siinä Turkan versiossa, niin on jäänyt mieleen koululaitoksesta, jota en kaipaa. Pakolla ja pelolla, ikeellä, tuskalla. On tosi vaikea oppia yhtään mitään. Pelokkaat lapset varoittavat, koska sitä hakataan seuraavaksi. Ehkä nykyään enemmän henkisesti, mutta että mä en, niin kuin, mä en usko tavallaan semmoiseen paineeseen ja pakkoon, vaan mä uskon, että leikin ja hauskuuden ja rentouden ja ilon kautta niin meistä kaikista saadaan enemmän irti. Ja sehän se leikkisyys on sitten yksi tämä kulttuurialan vahvuus. Oli sunnuntaina viemässä koiraa ulos koiralenkillä. Katoin kaukaa, vastaan tuli jotakin semmoisia vähän reilu parikymppisiä nuorukaisia, jotka kisaili. Vaklaili toisiaan puurunkojen takana, sniikkaili. Ja hetku naurusta, mä en tiedä kerta kaikkea, mitä ne tekijät, millä asioilla ne oli, mutta hirveän hauskaa niillä oli. Ja mä jotenkin päätin, että tämän pakko joku taideprojekti. Mutta oli ihana katsoa. Ja sitten tervehti mun koiraa, että ihania kohtelia, että nuoria miehiä oli vaan Sitten asia, joka ei voisi olla tärkeämpi, merkityksellisyyden kokemus, merkityksellisyys. Tämä on tärkeää. Kokemus siitä, että tämä on tärkeää, minä olen tärkeä. Niin miten se merkityksellisyys on itsessään, merkityksellisyyden kokemus antaa meille luovuustaidoissa, on se, että uskaltaa enemmän. Ja siitä loppujen lopuksi sitten siitä syntyy se tapa, jolla te löydätte itsestänne ne kaikki voimavarat, mitä teillä on, mitä teissä asuu, mistä löytää uusia juttuja vielä kymmeniä vuosia. Ja sitten tietysti se, että mihin tuossa aikaisemmin tuossa harrastustoiminnakin kohdalla, niin tutkimustieto viittasi, että tuota vaivan näkyä kärsivällisyyttä opettaa. Mutta että mielekkyys ja merkityksellisyys, oman itsensä, oman roolinsa tärkeäksi kokeminen, niin se on se, minkä voimin sitten ihminen pärjää. Ja sitten myöskin oma tutkimuskokonaisuutensa kertoo siitä, miten minkä tahansa organisaatio- ja työyhteisön kehittämisessä taide toimii.
jälleen kerran tosi paljon tämä kytkeytyy näihin luovuustaitoihin, joka on kysymistä, kyseenalaistamista, niitä sitä sääntöjä vastaan hieromista. Eli tätäkin, jos päädytte johtavaan asemaan tai olette johtavassa asemassa, niin kannattaa tätä tietoa hyödyntää. Summa summarum, tämän vyörytyksen tulos on se, että vahva kansainvälinen tutkimusnäyttö osoittaa, että taide toimii. Se vahvistaa niitä ominaisuuksia, joita teissä on, ilman muuta ihmisessä on, mutta joita te tarvitsette. Silloin on kysymys myös siitä, että kehtaa tehdä, mitä haluaa, jaksaa tehdä, mitä haluaa, pystyy. Sitran osaamisen aika-hankkeessa oli aika lailla tuolta sivistysopetustoimeen puolelta työmarkkinajärjestöihin tosi laaja pohjayhteiskunnallisia toimijoita pohtimassa tulevaisuuden avaintaitoja. Niin ehkä tiivistys siitä asiakirjasta, jonka minä nyt tein, on se, että tulevaisuudessa kyky oppia uutta yhdessä muiden kanssa. Että se ei ole tavallaan vaan se yksilön ominaisuus, vaan yhdessä oppiminen, niin se on tulevaisuuden työelämässä olennaista. Ja tämä kuva taas on sen Sitran osaamisen aika-hankkeen tiivistys elinikäisestä oppimisesta, että mitä se tarkoittaa. Ja siellä tosi isona palikkana on yleissivistys, sivistyspyrkimys, joka antaa sekä yksilölle, yhteisölle että yhteiskunnalle. Eli laajasti oppia elämän iän ajan tieteitä, taiteita, olla utelias, kiinnostunut kaikille mitä ihmeille, mitä maailmassa on. Niin koskaan ei voi tietää, että mikä yksittäinen asia on hyödyllinen, mutta se laaja yleissivistys väistämättä on hyödyllistä. Mä ajattelen, että sääntöjen rikkomista on hyvä harjoitella. Mä olen joskus kirjoittanut kirjan yhdessä Liisa Huudan kanssa tottelemattomuusharjoituksia naisille. Siellä oli paljon tottelemattomuusharjoituksia, mutta asia arjen tilanteeseen liittyviä toisin tekemisiä ja pientä ilkikurisuutta ja ähäkuttimaisuutta toisen tekemistä. Mutta sitten mä myös kotona, että mä oon kauheeta, mä kerron tän, tämä vielä striimalla onkin. Ei kai tallenneta sentään. Mä en myös opettanut mun lapselle ja mennään silloin tällöin, että mennään punaisia päin, että se on niin helppo tapa olla kapinallinen. Tosi vaivatonta, pidä tottelemattomuus harjoitusta arkeen. Tiedän, että olisi tärkeää noudattaa liikennesääntöjä, mutta mulla on tämmöinen pieni vietti sääntöjen rikkomiseen. Se on joku suuri viisaskin sanonut, latinaksi olemassa, koska vititur in vetitur. Vai vititur in vetitur. Me kuljemme kohti kiellettyä, me haluamme sitä mitä mieltä kielletään. Se mitä mieltä kielletään, sitä kohti me haluamme mennä. Mä oon vähän semmoinen tyyppi, jos jossakin lukee, että älä painata nappia, mutta kun sattuu. On pakko päästä. Ala-asteella mä opin laittamaan meidän koulun välitutikello päälle. Löysin sen napin, voi että mitä se oli ihanaa. En käynyt koskaan kiinni, usein festareissulla kävin laittamassa päälle. Mutta samalla on mun mielestä tosi tärkeää harjoitella lempeyttä. Eli sääntöjen rikkominen ei koskaan tarvitse olla itsekästä, eikä missään nimessä mä en kannusta ketään ilkeyteen. Mä uskon, että todellista radikaaliutta nykypäivänä on lempeys. Lempeä katse toiseen ihmiseen. Opetella katsomaan lempeästi sellaisia mikä itselle onkin semmoinen hankala asia, mitä kohtaan tuntea lempeyttä, niin oikein reenailla sitä.
mä nyt jossain vaiheessa pidin oikein semmoisen pienen teemakauden, että kun mä olin huomannut, että musta oli vaan tosi ahkera käymään teatterissa. Jossain vaiheessa musta oli tullut oikein semmoinen niin kuin teatteri nillittäjä. Mä istuin siellä niin kuin kädet puun kanssa jossakin, että kyllä nyt oli taas niin paskat välillä, että tuntuu, että mikään ei mulle kelpaa. Mä että eihän tässä, mutta nyt menee kyllä ilo ihmisellä elämästä, eikä tässä ole mitään järkeä. Että jos mä menisinkin vähän aikaa katsomaan teatteria, niin kuin se olisi myös koulunäytelmiä. Aina sitä lapsia katsoo sillä lailla, että oi miten on semmoja, tosi hienosti poikin vetää. Jälleen kerran tekee teatteri mutta tosi hyväksi. Mä olin ihan sillä lailla fiiliksissä ja mä sain sen oman negatiivisen kriittisen kierteen pois. Sitten tähän lempeysharjoitukseen liittyy myös niin se, että kun te sitten saatte niitä omia ideoita, kerrotte niitä muille, luotte, niin te tarvitsette uskallusta siihen tai luottamusta siihen, että on ihan ok haluta tulla kuulluksi ja nähdyksi. Et se on ehkä semmoinen suomalaisen kulttuurin semmoinen ei ehkä parhaita puolia tavallaan, että kuinka se kannustaa tulemaan esiin. Mun mielestä on tosi luonnollista ihmisen olla huomioon kipeä. Että kaikki me ollaan lapsena huudettu kurkku suorana leikkipuistossa katso, äiti katso. Koska kaikki mitä me tehdään on arvokkaammaksi ja todellisemmaksi. Joku meille rakas katse, sen näkee. Katsellaan kannattelee sitä meidän tekemistä ja sanoo, että hyvä Roosa. Se vaan on näin. Mikä meitä sitten estää heittäytymästä luovuustaitoihin, luovan osaamisen ytimeen tai taiteen ja kulttuurin syvään päätyyn? Tässä on kuva musta tekemässä tulee mieleen tämä. Osaan muun muassa sellaisen taidon, missä soidulla sytytän kieli palamaan ja toisen soidun sytytän sitä palamasta kielestä. Jännitti aika paljon reivata tätä taitoa. Ja poltin aika monta kertaa kieleni ja kuuleni, kunnes opin. Se ehkä konkretisoisi, että mikä meitä estää, niin kaksi asiaa, pelko ja köyhyys. Mä en tähän köyhyyden asiaan mene sen enempää, mutta siitä on olemassa myös vankkaa tutkimusperustaa, että toimeentuloon liittyvä epävarmuus heikentää meidän luovuutta, ihmisten luovuutta, passivoi. Ja sen takia paitsi, että mun mielestä kaikkein hyvää luovuuspolitiikkaan kuuluu myöskin ymmärrys eriarvoisuuden vähentämisestä. Ja kun me tiedetään vaikka, että noi kaikki nyt, mitä mä kerroin, vyörytin teille näitä kulttuuri- ja taiteen hyviä vaikutuksia, niin totta kai me halutaan, että kaikki pääsisi niistä osalliseksi, eikä köyhyys rajoittaisi kulttuurin osallistumista tai meidän kykyä saada meidän kaikki potentiaali käyttöön. Tämä olisi varmaan yksi ihan oma luennon aiheensa ja mulle rakas asia. Mä halusin sen takia tähän nostaa, että se köyhyys luovuuden rajoittajana tuntuu usein suomalaisesta luovuuskeskustelusta unohtuvan ja monet luovuuskonsultit eivät sitä asiaa esille nosta, mutta se on todellinen ihmistä ja ihmisen potentiaalia nujertava ja kaventava asia. Ja se pelko taas, mitä kaikkea se tarkoittaa, niin se ei ole, no tässä on minä harrastamassa uimahyppyä. Aloitin 35-vuotiaana uimahyppyharrastuksen ja kuoleman pelko oli kyllä läsnä monta vuotta. Mutta että mä oon itse opetellut vähän eri lajeissa menemään pelkoja päin ja ajatellut, että on se mikä tahansa asia, että tämä kehittää mua ihmisenä ja kaikki on opittavissa, kun harjoittelee. Sekä tulenneljännässä että uimahypyissä oli mä ensimmäisen kerran näin joitakin niitä vaikeampia temppuja, niin mun ensimmäinen ajatus oli se, että tuota minä en koskaan opi. Ja niistä, mitä näin ajattelin, että tuota en koskaan opi, niin ei mennyt hirveän kauan aikaa, kun mä sitten opin. Et kaikenlaista nyt vaan oppii, kun harjoittelee, mutta totta kai se vaatii tosi paljon työtä, että
mä uimahyppyjä jossain vaiheessa reenasin ihan aikuisena, niin 2 kertaa päivässä. Et kävin sekä aamu- että iltareeneissä. Ja sitä kautta sitten sain itselleni aika vaativankin hyppysarjan tehtyä. Mutta ehkä enemmän kuin tämmöiset konkreettiset kuolemanpelot, on tietenkin ihan itsesuuluvaisto kertoo, että älä hyppää korkealta tai älä pistä soihtua suuhun. Niin vielä isompi pelon alue, mikä meillä on, on nolouden ja häpeän pelko. Mä pitän myös kehtaamiskouluja yhdessä tohtori Saara Särme ja toimittaja Johanna Vehkoon kanssa. Erityisesti mulla on suunnattu niitä asiantuntijanaisille. Ja sekin musta on niin koskettavaa se, että monet ihmiset jotenkin haluaa ajatella ja kertoa itsestään semmoisen tarinan, että en mä häpeä mitään, mä kyllä olen semmoinen suorapuheinen tyyppi, että uskallaan sanoa mitä vaan. Että käytännössä meillä kaikilla on jotenkin semmoisia elämän osa-alueita ja tilanteita, missä me muututaankin tosi aroiksi ja pieniksi ja heikoiksi ja hävettää ja pelottaa ja ei saa sanottua. Mä olen itse todella rohkea ollut monissa asioissa. Ja mulla on suorapuheinen maine, mutta on mullakin asioita, missä sitten se oman se suun auki saaminen vaikka on tosi vaikeeta. Ja ehkä niin kuin arkisemmissa asioissa niin mun on tosi vaikea reklamoida. Että jos mä oon ostanut jonkun tuotteen, mikä on mennyt heti rikki, niin jostain syystä mä oon tosi paljon hävettää kuluttajana oikeuksien puolustaminen. Että se on tosi kiusallista mennä sinne kauppaan. Ja sitten mä vetkutankin sitä niin kauan, että ei oikein enää ole uskottavaa väittää, että meni heti rikki. Ja sitten vaikka myös nyt sunnuntaina mä unohdin mennä illalliselle mun isän kanssa, että me oltiin sovittu. Ja se oli odottanut mua sinne ja mä en ollut tullut. Mä vetkutin 30 minuuttia asti sunnuntaina, kun mä sain soitettua mun isälle ja pyydettyä anteeksi, koska mua pelotti niin paljon, kun mä tiesin, että se on, että siinä on tosi paha mieli. Että kaikilla varmaan tämmöisiä tilanteita on, että se pelko ja häpeä liittyy tavallaan ihan todellisia, inhimillisiä, oikeisiin asioihin. Mutta että varsinkin sitten, jos ajatellaan tämmöisiä kun työyhteisössä itsensä alttiiksi laittamassa jonkun, kyllä mulla on myöskin tosi paljon aina pelottanut, kun mä oon julkaissut jotain. Kun mä julkisin mun esikoisromaanin, niin mähän en nukkunut pariin viikkoon. Sitten siitä tuli jo vähän sillä lailla, että se, mä menin sytyttää meillä himas tulipalon. Mä olin niin sekava jo sitä unettomuudesta, että se kumpi hakee unilääkkeitä. Mua pelotti ihan hirveästi se, että kukaan ei luosta mun kirjaa tai joku lukee sen. Et se on tavallaan yksi osa näitä luovia prosesseja on se, että jos on laittanut itsensä likoon, laittanut itsensä tosi paljon siihen asiaan, mitä tekee, niin sitten siinä on se kysymys sen äärellä, että kelpaako minä? Ei pelkästään se, että kelpaako tämä mun työ, vaan kelpaako minä. Ja kyllä mun paskin neuvo ikinä on sanoa, että ei pidä ajatella, mitä muuta ajattelee. Koska totta kai meitä kiinnostaa, mitä muuta ajattelee, ja kuuluukin kiinnostaa. Siihen perustuu meidän sosiaaliset taidot ja meidän tunneäly, että me kyetään olemaan kiinnostuneita siitä, mitä muut ihmiset ajattelee. Ja jos me ei oltaisi sitä kiinnostuneita, niin meistä olisi jotakin vikaa. Et totta kai voi miettiä, että kuka kiinnostuu. Meidän asian Tarja Halonen eksemplaariin. Että on hyvä, että Tarja Halonen tykkää, musta ei ole välissä niistä muista. Mutta että kyse ikään kuin luovuustaitoihin liittyy kyky hypätä häpeän kynnysten yli. Kestää mahdollisuus siitä, että kokee noloutta tilanteessa. Tai jopa häpeää. Mutta tähänkin on olemassa ratkaisu. En tarkoita, että ratkaisu on se, että laitetaan Greta Thunbergin kuva sähkökaappiin, vaan viittaan tässä valtavaan liikkeeseen, jonka hän on saanut aikaan yhteistyön voimaan.
mä uskon, että kenenkään ei tarvi uskaltaa yksin. Nyt mennään taas siihen, se Sitran osaamisen aikahankkeen, se kirkastus oli se, että se että oppiminen voi tapahtua yhdessä muiden kanssa. Niin myöskin se uskallus ja itseluottamus kehittyy muiden kanssa. Et mä en usko, että kukaan on sellainen, joka jotenkin horjumattoman hyvä itseluottamus ja itsetunto ilman, että kukaan sua on koskaan rakastunut ja kannustanut ja tykännyt. Se rakkaus ja se arkinen kokemus siitä, että mä kelpaan sellaisena kuin olen, niin se antaa ne taidot ja tiedot olla luova. Myöskin heittäytymään vaikka sitten sinne taiteen syvään päätyy, jos se tuntuu itsestä kivalta. Ja sitten voi kokeilla myöskin sen harjoittelemista jälleen kerran sen häpeän. Mä olin viime kesänä, mulla oli siis 3 vuotta sitten, niin mä erosin mun lapsen isästä. Mun lapsi oli mulle niin vihainen. Se 1,5 vuotta ei varmaan katsonut mun päivää, koska me myöskin muutettiin siis toiseen kaupunkiin ja mulla oli siellä sitten toinen perhe, mihin mä joutui muuttamaan ja ihan siis tosi ymmärtänyt susta, niin poika otti päälle. Mulla oli siellä sitten toinen perhe, mihin mä joutui muuttamaan ja ihan siis tosi ymmärtänyt susta, niin poika otti päähän aika paljon, että paska äiti. Ja sitten mä näitä ikään kuin sitten tätä äitinä olemisen ikään kuin hyväksytyksi tulemisen ja torjunnan pelon kokemuksia. Ja sitten käsittelin viime kesänä mun yhtä nykytanssileirillä mun pojan kanssa. Ollaan käyty vuosittain nykytanssileirillä. Hän on siellä myöskin hienosti kestänyt artsuilua. Ja jos mä olin kehittynyt tämmöistä mammahahmoa, joka yrittää niin tulla lapsensa luo, mutta lapsi torjuu. Ja sitten mä tein itse extemporeen kokeilun mun lapsen luokse. Hän oli ruokailussa. Mä laitoin hahmon päälle ja lähdin. No, anna mamma tulla luo. Ja taas katsoin, että äiti, ruokatauko. Sitten jatko syömistä. Minä sain harjoitella tätä torjutustulemisen kokemusta. Ja mitä pitäähän saa harjoitella? No, millä lapsena olemista. Hän on kyllä sanonut, että hän ei koko elämänsä ollut ihan uskomattoman hieno oppimiskokemus siitä, miten hän on oppinut torjumaan häpeän ja nolouden tunteita. Että. Se on nimittäin niin, että ihminenhän voi toimia esimerkkinä myös negatiivisen kautta. Tässä on toinen mun oma lapsuuskuva, niin tässä on minä ja mun paras kaveri, toinen Roosa, joka on kulkenut mun rinnalla koko mun elämän ja tuollaisella meiningillä yritetään vieläkin mennä. Jotenkin se semmoinen ohje siitä, että elää omalla tavallaan rohkeasti omanlaisena itsenä, niin se on ollut jotenkin niin paljon helpompaa, kun on tämmöisiä pitkäaikaisia ihmisiä siinä rinnalla, jotka on mua siihen kannustanut. Mä ajattelen, että luova osaaminen ja luovuutta tukevat menetelmät sopii sinänsä kaikille. Se ei vaaditakin tiettyä persoonallisuustyyppiä. Ei tarvii olla ekstrovertti, ei tarvii olla tämmöinen vilkas lapsi. Et mikä edes on sellainen luovan ihmisen vastakohta, epäluova ihminen. No ehkä alistunut voisi olla se, että käytännössä se oma luovuus ei pääse esiin. Mutta ainakaan se luovan ihmisen vastakohta ei ole tyhmä tai huono. Se ei ole kelvottomuuden tai ihmisyksilön ominaisuus. Vaan jostain syystä osan ihmisten asema yhteisöstä on tullut sellaiseksi, että hän ei kukoista. Me kaikki ollaan varmaan nähty sellaisia ihmisiä, pystytään palauttamaan mieleen ihmisiä, jotka ei kukoista. Ja musta on helpompi kukoistaa, jos saa rehottaa. Et ei tarvi olla kaunis kukka, vaan saa olla ikään kuin ihan se kaikki siinä mukana. Että ainakin mä itse niin en ole erityisen täydellinen. Mulla on tosi paljon huonoja puolia. Mä en edes pitkä vihanen ja kostunut huoneen. 2 mielin, en mä tiedä, onko se niin kuin huono vai hyvä, mutta siis on kuitenkin jossakin tilanteessa, niin voi olla muiden mielestä kamalaa.
Tykkään joku vetää kännit. Tosi paljon huoneen puolia. Mutta sen lisäksi mä ajattelen, että mä oon ihan uskomattoman kaunis ja viisas ja avulias ja ihana. Ja luotan siihen ja uskon, että tekin kaikki olette kauniita ja viisaita ja ihania juuri sellaisena kuin olette. Että se, että tokihan ne, kun puhutaan siitä, että jotenkin, että ihminen saa enemmän itsestään irti, ehkä nyt ei ole nautinnollisempaa, jos osaa itse katsoa itseään jotenkin armonisesti ja lempeästi, mutta jälleen kerran mä haluan katsoa sitä koko yhteisöä, enkä vaan että ihmistä itseään, että saako ympärilleen semmoista kannattelevaa katsetta, joka antaa voimia ja poistaa pelkoa. Että niistä muista ihmisistä, jotka kannustaa, niin niistä sitten saa sitä itsetuntoa tehdä uutta ja synnyttää oma perästä. Että kyllä sitä, niin kun, sitä kannattelua ja kannustamista pitää vaatia ja saada, että se on teidän kaikkien oikeus. Samalla tavalla kuin teidän kuuluu saada kiitos siitä, jos olette tehneet jotakin hyvin. Ja teille pitää sanoa anteeksi, jos teitä on kohdeltu huonosti. Niin myöskin, että te ansaitsette ja tarvitsette kannustusta. Ihan riippumatta siitä, että missä vaiheessa jotenkin oppimisen ja polkua on ja kuinka mitä kaikkia jotenkin hienoja suorituksia tekee, sillä ei ole merkitystä, vaan jokainen teistä ansaitsee kannattelevaa katsetta ja konkreettista kannustusta ja kehumista. Että jotenkin niin kun mietitään luovuutta jotain yhteisön taitona, niin se on juuri se lempeä katse, kannatteleva katse. Ne pienet kannustukset matkan varrella, jatkuva nähdys ja kuulus tulemisen kokemus kaikille. On myöskin näitä konkreettisia hyvän positiivisen palautteen antamisen taitoja ja kehumisen taitoja. Mä olin yhdellä kirjoituskurssilla tuossa vähän aikaa sitten dramaturgi. Heidi Väänänen piti sitä ja sille kurssille osallistui etupäässä muita kuin ammattikirjailijoita, vaan muita ammattitaiteilijoita. Siellä oli etupäässä näyttelijöitä ja tanssijoita sillä samalla kurssilla ja suuntasi nimenomaan esitystekstien kirjoittamiseen. Ja siellä me annettiin paljon palautetta toisillemme ja tämän opettajan ohje oli, että pitää nimenomaan antaa positiivista palautetta, että aina kun kukin lukee omaa tekstiään, niin sitten mentiin läpi koko jokainen vuorollaan. Piti kertoa, mitä hyvää siinä tekstissä oli. Ja oli muutamakin kurssilla, jotka oli aivan raivoissaan tästä. Mitä tämä nyt on, että pelkkää positiivista palautetta tulee ja pelkästään kehutaan. Et miten tämä häntä opettaa mitenkään eteenpäin ja tämä ollenkaan auttaa kirjoittamaan, jos hän ei tiedä, mikä siellä on huonoa. Vinkkasin sitten, että sitä pystyy vähän päättelemään rivien välistä. Että jos siellä on sellaisia osuuksia, joita kukaan ei kehu, niin ne voi olla vaikka semmoisia, mitkä voi jättää pois. Mutta konkreettisesti luovassa prosessissa itse asiassa kaikkein olennaisinta onkin tunnistaa se, mikä toimii. Ja keskittyy siihen, eikä niihin virheisiin. Että se niinku, ei kaunokirjallisuutta tai draamaa kirjoittamaan esimerkiksi, niin ei se, virheiden pointtaaminen oikein auta muuta, kun ihan sit loppueditointivaiheessa voidaan sitten vielä katsoa jotain, kun turhat pois tai tylsät pois tai tyhjät, mikä on tämmöiset vähän ilmat pois tekstistä. Mutta vaikeinta on just se, että kun siinä tehdessä hahmottaa, että mikä siellä on se, mikä on parasta, mistä kannattaa jatkaa. Et jos vaikka tähtää 100 sivua pitkään tekstiin ja kahdesta liuskasta on osoitettu jo 20 erilaista virhettä, niin aika harva siinä kohtaa kokee motivaatiota, että no minäpä jatkan tämän työstämistä, että tämähän kuulostaa hyvältä, että ohjat kunnossa. Ja kuitenkin jokainen pitkä teksti on ensin lähtenyt jostakin eka versiosta, mikä on lyhyt. Että ehkä osa on vaan tavallaan tottunut siihen, että se palaute on just sitä semmoista virheiden etsimistä, mutta mä uskon siihen positiivisen pointtaamiseen, näytetään toiselle, että tuossa sä onnistuit, on teit hyvin, jatka tosta.
tämä ajatus sulla toimii, tämä oli ihana. Tässä oli jotakin omaa perästä ja ainutlaatuista. Eli kertaan, että itse kukin muistaa, minä myös, että yhteisön luovuustaitona kannustaminen ja positiivinen palautekehuminen on kaikkein olennaisinta. Se on muuten helpompi tehdä, jos myöskin opeteltaisiin ottaa vastaan niitä kehuja. Tämä on mulla itsellä tämmöinen kehittämisen kohde ollut jonkin aikaa, että jos mulle kehutaan, niin mä sanon heti vastaan, että ei oo! Ihan paska! Ei tää on mitään, ei onnistunut. Mulla on vähän semmoista vikaa. Kulttuurin ja taiteen opiskelu, harrastaminen, tekeminen ja kokeminen. Kulttuurin ja taiteen määrätietoinen lisääminen omaan elämään. On itsensä kehittämistä tavalla, mikä on kivaa. Ei tarvitse kärsiä oppiakseen, vaan voi nautiskella, hassutella ja iloita ja oppia sitä kautta. Minä uskon iloon enemmän kuin kärsimykseen. Vaikka minulla on kyllä yksi näistä motoista, kun mä sanoin alkuun, että olen Groucho Marxilla, että minulla on paljon periaatteita, niin yksi mun bubbling under, ehkä niin kuin periaatteiden longlistilla, ei ole päässyt yleensä tämän shortlistille esiintymisissä, mutta longlistilla on periaate, aina saa kärsiä ja hävetä. Tämä pätee erityisesti kaikkiin julkisiin esiintymisiin. Ikinä en ole onnistunut olemaan telkkarissa niin, että en maistunut seuraavat kaksi päivää, että aina saa kärsiä ja hävetä. Mutta ei se mitään. Se on osa mun mielenlaatua, niin enkä mä koskaan antanut sitten sen häpeän tai pelon, niin itseäni estää vaan nyt aina sitten vaan kaikkia päin. Monet suuret luennoitsijat käyttävät suurmies-sitaatteja. Mitä se tehdään tosi paljon itseäni, koska olen tullut siihen ikään, että voin. Mutta haluan myös käyttää tähän kohtaan yhden tärkeän suomalaisen suurhenkilösitaatin. Suuri suomalainen sosiaalidemokraatti, joka on tehnyt merkittävää työtä kansainvälisen rauhan, tasa-arvon ja oikeusvaltiokehityksen suhteen. Eli Paavo Lipponen on sanonut, P. Ei ole mitään pelättävää. Hyvä Paavo Lipponen, näillä ohjeilla. Ja tää on sitten mun viimeinen kalvoni. Mä toivon, että teillä on tämän jälkeen joitakin kommentteja vielä, joitakin kysymyksiä mulle esittää. Mutta tää on tämmönen yleinen.